Heipä heijaa, tervetuloa taas Snapshotin pariin. Täällä on DJ Sledkä. Viime viikolla meillä oli tosi iso uudistus. Ja tää viikko ei ole ehkä ihan yhtä iso, mutta meillä on kuitenkin muutama semmoinen pieni mukava asia. Ja lähdetään heti ekasta asiasta, eli kissat, jotka on nyt muuttunut. Ja tää on kyllä ihan kiva uudistus. Ennenhän meillä oli ne oselotit, mistä piti muuttaa kissat. Niin nykyään ne on erikseen, on oselotit ja sitten on kissat. Ja kissoja tulee olemaan kylissä. Ja niitä voi kesyttää, niitä on tullut uusia skinejä. Oho, yhdessä tuli pentu. Itse näyttää suloselta. Joka tapauksessa niitä on vissiin 8 erilaista. Mä koitan saada kaikki tänne. Okei, sieltä tuli uusi tommonen keltainen, vähän karvisen näköinen. Itse nää kaikki miukuu aika kovaa. Katsotaan nyt kuinka monta me tänne saadaan. Eikä tässä ole varmaan kaikki 8. Okei, nyt mun pitäisi vaan syöttää niille vähän kalaa ja toivottavasti kesyttää mahdollisimman monta. Okei, stop kaikki, älkää nyt juosko karkuun. Nää silleen pelkääviä pelaajia pitää silleen hiipiä näille lähelle tai jotenkin ansottaa nää. Ja sitten vaan antaa kalaa kaikille. Ja kuten huomaatte, nyt kaikki on mun kavereita. Ja ne tulee antaa lahjoja pelaajille, kun sä nukut. Joka on aika mahtava asia. Eli testataan sitä ihan sekunnin päästä. Mä haluan vaan saada kaikki nää lopettaa juoksemiseen. Musta tuntuu, että mä teen ehkä puutavan liikaa näitä. Mutta mä tuun varmaan saamaan paljon lahjoja, kun mä menen nukkumaan kohta. Okei, katsotaan nyt, vaikka vielä kesyttää. Itse mä teen näitä paljon. Okei. Saadaanko me kaikki 8 skinia? Itse asiassa lasketaan nyt, kun me... Okei. Vielä on muutama, jotka vaan juoksee karkuun, jos mä saan sinne kesytettyä. Mut lasketaan nyt. Eli meillä on yksi tämmönen kelta silmäinen tavallaan ruskea. Sitten on 2, 3, 4. Okei. Tää on mahdoton tehtävä laskea kaikki. Koittakaa laskea monta skinia tässä on, et löysikspä kaikki. Mun arvio on ehkä, että tässä on ehkä 6 tai 7, saattaa olla, että yksi puuttuu tai jotain. Ja kissalla on myös toinen hyvä tavallaan käyttötarkoitus nykyään, koska tää fantomi on tosi paha mobi. Ja kissat nykyään pelästyttää ne pois, joka on silleen aika siistiä. Eli katsotaan, jos me tehdään ilta tänne ja spawnitaan meille fantomi. Ai niin, mulla on peacefulilla itse asiassa, kun tänne tuli yöllä kauhean kasan mobeja ja mä halusin ne kaikki pois, eli mä vaihdan peacefulille. Eli katsotaan nyt. Fantomi, sen pitäisi pelätä kissoa. Mä en tiedä milloin se aktivoituu tavallaan. Tällä hetkellä se lentelee tossa ihan rauhassa. Kohti varmaan säikähtää pahasti. Itse asiassa jos mä meen survivaliin, niin katsotaan pelastaako noi kissat mut. Eli game mode, survival. Ja okei, nyt normaalisti Fantom hyökkäisi mun kimppuun. Mutta koska mulla on mun kissa-armeja, niin musta tuntuu, että se ei uskolla. Kuten huomaatte, se lentelee tuolla tosi tosi korkealla. Ja sieltä se tavallaan yrittää tulla, mut joo, ei uskalla, koska kissat tavallaan pelästyttää sen pois. Tää on aika mahtavaa, jos sä oot kylässä, sun ei tarvi huolehtia noista. Okei. Alkaako te kissojen... Wow. Toi fantomi kuuluu kyllä aika kovaa. Koitapa tulla tänne, mä tiedän, että sä pelkäät kissoja. Okei, vaihdetaan takas. Itse asiassa ei, mennään nyt nukkumaan. Katsotaan mitä me saadaan. Tässä on meidän inventori tällä hetkellä. Meillä on kalaa. Itse asiassa mä heitän tän langan pois, niin että me ei vähän kuin saada sitä takas. Katsotaan nyt kun me nukutaan. Näiden kissojen pitäisi tuoda myös nukkumaan tähän meidän sängyn päälle tai viereen. Oh, ja tässä on nyt monstereita lähettyvillä. Okei, vaihdetaan peacefuliin. Musta tuntuu, että tän pitäisi silti toimia. Me päästiin nyt eroon siitä fantomista ja noista muista mobeista. Näiden silti pitäisi antaa meille paljon. Okei, kaikki koittaa kasaantua tää meidän lähelle nukkumaan. Nyt saadaanko me lahjoja, kun tuli aamu. Tuokaa mulle lahjoja. Okei, siinä ainakin jonkinlainen. Musta tuntuu, että... Siinäks oli mun lahja. Yksi hemmetin sulka. Toimiks tää nyt ihan oikein? Vai voiko se olla, että se tuli joltain mobiltaan, jonka mä tuhosin? Tässä tehdään uusiksi night time. Eli time set, night ja katsotaan mitä tapahtuu. Mennään uudestaan nukkumaan. Mä en tiedä, voiko näitä lahjoja tälleen farmata. Noniin, kissat, lahjokaa mut. Hyvää huomenta, kissat. Missä on mun tavarat? Okei, noniin, nyt mä sain ainakin uuden lahjan. Mä sain jäniksen käpälle, eli joku näistä on käynyt metsästää jäniksiä toisen mulle. Näyttää siltä, että noi lahjat on aika harvinaisia. Niitä ei saa ihan niin paljon kuin mä oletin. Mä ajattelin, että kun mulla on kuitenkin näin monta kissaa, että mä varmaan saisin joku 1 000 000 lahjaa. Mut joo, ne ei oo välttämättä edes laittanut vielä kaikkia lahjoja silleen noille kissoille, että nekin tulee vielä varmaan muuttumaan. Ja kissojen lisäksi toinen asia, mikä tuli, oli paljon uusia blokkeja.
Ja näin on mitä tahansa blokkeja, näillä tulee kaikilla olemaan luultavasti käyttötarkoitus, mutta just tällä hetkellä näitä ei voi avata. Eli nämä on vielä ihan tällaisia perusblokkeja, mutta voidaan silleen epäillä tavallaan, mitä näistä tulee jatkossa tulemaan. Esim. Tää nyt on selvästi joku tynnyri. Tällä hetkellä, jos menee, onko se spektaattorimodiin, niin pystyy tavallaan avaamaan ton. Ja silleen huomaa, että siinä on tavallaan samanlainen sisältö kuin arkussa. Furnace, furnace. Joo, näihin tulee lukea furnace, mutta niitä ei saa muuten auki. Ja näitä muita, niille ei voi tehdä yhtään mitään. Mutta kuitenkin ihan mielenkiintoista. Elikkäs, survivalin takaisin. Tää tulee toimimaan vähän niinku joku arkku, minne saa jotain tavaraa laitettua, mä en tiedä mitä. Tai sit se on vaan ihan tavallaan semmonen uusi skini arkulle. Sitten meillä on smokeri. Itse asiassa hypätään kreatiiveen, niin mä saan katsottua noita paremmin. Me voidaan ottaa yksi tommonen käteen. Eli smokeri. Tästä tulee luultavasti savua. Okei, kissat, noni. Aika olla hiljaa, kun mä luen itemejä. Please. Okei, äänet. Music sounds. Friendly creatures 0. Okei, no niin. Sori, kissat. Tietää kuitenkin, että ne vielä maukuu, mutta ihan kun mä olisin painanut jotain mute-nappulaa jollain kaukosäätimellä ja vaan vaimentanut ne kaikki. Mut okei, joo, meillä on smokeri, joka luultavasti tulee toimimaan vähän niinku jonkinlainen savupiippu tai vastaava, että tähän saattaa tulla semmonen pieni smoke-tekstuuri päälle silloin, kun sä sulatat siinä tavaraa. Ja sitten meillä on smokerin vieressä blast furnace, mikä on kanssa tavallaan toisenlainen furnace. Mä en tiedä, mennäks ne jakaa furnaset silleen eri uuneihin. Esim. Blast furnace voisi olla... Että ehkä siellä voi sulattaa rautaa tai jotain muita mineraaleja, kultaa tai vastaavaa. Sitten meillä on... Wow, mun hiiren rullaa ihan sekaisin. Mun pitäisi ostaa uusi hiiri, koska tää on rikki. Meillä on kartografi table. Ja tää luultavasti tulee, no tietenkin liittymään karttoihin. Ehkä tällä voi yhdistää karttoja helpommin, vaihtaa sitä zoomausasetusta, joka olisi kyllä tosi hyvä, koska mä ainakin tykkään itse kartoista, mutta niiden tavallaan tekeminen ja yhdisteleminen sun muu on vähän sekavaa. Niin joku tämmönen hyvä uusi työkalu olisi tosi mahtava, millä voisi silleen paremmin alkaa tekemään kunnon karttoja. Ja sitten meillä on mielenkiintoinen tämmönen uusi crafting table. Oho. Mun ei pitänyt tuhota sitä, mutta tää mun hiiren rulla on oikeesti niin sekaisin. Okei, elikkäs, katsotaan. Fletching table. Meillä on nyt fletching table ja sitten meillä on myös smiting table. Ja kaksi uutta tavallaan crafting tablea. Ja kuten huomaatte, tuossa on jousipyssy ja nuolia. Eli tää on sitten vissiin liittyy jotenkin jousiin ja sellaiseen pieneen käsityöhön. Kun sitten tää smiting table, tässä tehdään hammereita ja aseita ja kaikkea tuollaista rautajuttua. Mä en tiedä, onko tääkin vain tavallaan uusia skinejä työpöydille, vai tuleeko tälle oikeasti joku oma tarkoitus, että kohta sä et voi normi työpöydällä enää tehdä mitään jousipyssyä, vaan sun pitää tehdä tämmönen erikseen tämmönen smiting table, ja sitten tällä tehdä noin kaikki jouset ja jousipyssyt. Ja sitten meillä on tämmönen aika mielenkiintoinen grindstone, mikä liittyy kans jotenkin tavallaan miakkoihin ja varmaan niiden terottamiseen. Mä en tiedä, voiko tällä sitten muokata jotain enchantteja miakassa tai ehkä korjata armoreita tai vastaavaa, koska mä en tiedä, mikä muukaan tämä voisi olla. Tai onko tämä kaikista vai ihan jotain koristeita, että tämäkin voi löytyä kylästä tavallaan blacksmithin pihalta. Semmoinen pieni koriste blacksmithille, että joo, siellä se tekee töitä sen grindstonein luona. Ja sitten meillä on vielä tämmönen stone cutter, ja näköhän kissat seuraa mua. Okei, jääpä siihen. Stone cutter, eli tää pilkkoo kiveä, mikä on aika mielenkiintoinen juttu. Mä en tiedä, voiko sillä pilkkoa vaikka jotain polished andesittiä ja tehdä siitä jotain puoli askelia sitten tai vastaavaa. Mä en yhtään tiedä, mikä tämän käyttötarkoitus voisi olla. Ja nyt kun mä menin tälle inventoriin, mä voisin myös näyttää muutaman uuden skinin. Kuten huomaatte, vesimeloni on muuttunut. Tää näyttää itse asiassa ihan sikarandomilta. Mä en tiedä. Vanha vesimeloni näytti ehkä melkein paremmalta. Tää on aika silleen randomi. Tää näyttää yksinään sellainen ihan kivalta vesimelonilta. Mut sit kun näitä laittaa vierekkäin, niin jotenkin... Itse asiassa en mä tiedä, mitä pidempään mä näitä katselen, niin sitä ehkä paremmilta ne näyttää, mutta alkuun tuli vähän semmoinen shokki, että wow, tääkö nyt on se uusi. Ja sitten mä tarvin myös hiekkaa, koska kaktukset vaihtui kanssa skiniin, mikä on aika jännä. Vanha kaktusskini oli mun mielestä semmoinen aika legendaarinen perus Minecraft-kaktus. Tää kyllä näyttää ihan kivalta, nää piikit on tommoset valkoiset ja näyttää, että ne tulee vähän tolleen ulos terävästi.
Mä en tiedä, kyllä tää on loppujen lopuksi ihan kiva skini, ja itse asiassa mulla oli vielä yksi blokki, mikä piti näyttää, mikä on kello. Tällä hetkellä on kaksi tavallaan eri skiniä, kuten huomaatte, tässä on puuta tässä sivussa, ja sitten taas, jos se laittaa kattoon roikkumaan, niin noi puut näkyy vaan tuolla ylhäällä. Mut siis joo, kello, nyt on kello, sen käyttötarkoitus varmaan tulee olemaan, että sitä voi kilistellä. Joko sä voit käyttää sitä tavallaan enää ruokakellona sun kylässä ja kilistää sitä, että kissat syömään, kling kling. Tai sitten toinen on joku kirkon kello, että sä voit laittaa jonkin ison kellotorni ja siellä sitten kalautella sitä aina, kun mieli tekee. Mut joo, siitä taitaa olla tän viikon snapshotti, ei tullut kauheasti mitään erikoista. Mut se vaan, että kissat muuttu sinne kylään. Ja niitä siis alkaa spamina sinne kylään, mä en oikein tiedä miten se toimii. Että varmaan kun sä löydät kylän, siellä on tietty määrä kissoja. Ja sitten kun sä syötät niille kalaa, niin ne tekee tietenkin lisää kissoja ja niin edespäin. Ja tuli myös uusi advancementti, mä en tiedä onks mulla se vielä auki, mutta se liittyy just noihin kissoihin. Elikkä yksi uusi advancementti on, että pitää teemata kaikki eri 8 kissaskiniä. Ja mulla ei taida edes olla vielä kaikkien 8 tuolla. Mut joo, vielä on yksi juttu, mikä on ehkä wow. Heippa kissa, terve! Tulitte tänne. Tää on kiva, kun et kyllä teleporttaa mun mukana ja seuraa. Okei, pysykää siinä nyt, please. Okei, hyvä. Vielä yksi uusi uudistus, mikä oli mun mielestä ehkä... Vaikka tässä on nyt kaiken maailman kissoja ja sun muita, mitkä on tosi kivoja, niin tässä saattaa olla mun lempiuudistus. Mä koitan nyt etsiä maaleja, missä ihmeessä ne on. Okei, täällä. Elikkä, otetaan muutama maali tosta ja katsotaan, miltä ne näyttää. Joka tapauksessa tuli uusi kiva uudistus. Aluksi mä vähän pelästyin, kun mä huomasin, että kyltit on taas muutettu tällaisiksi harmaiksi ja mustiksi, koska viime snapshotissahan se teksti oli hieno ja valkoinen. Ja nyt mä vähän pelästyin, että mitä ihmettä, kyltit näyttää nyt vähän rumilta. Mut sitten mä huomasin, että tässä snapshotissa on myös tullut uudistus, että kylttien teksti voi värjätä, mikä on ehkä maailman hieno juttu ikinä. Mennään värjää vaikka täältä uusia blokkeja kyltti, eli vaan klikataan sitä värillä. Ja okei, tää on jo musta valmiiksi, vaikka se ei näytä kovin mustalta, se näyttää enemmän harmaalta. Mut joo, tässä on heti uusi väri, ja tää on kyllä tosi siisti. Täällä voi järjestellä vaikka arkkuvarastoon, ties miten kauniisti. Ja purple. Tässä voi tehdä niinku monta riviä erilaisia kylttejä, ne voi kaikki, niissä voi lukea omia juttuja, ja sit sä voit maalata ne miten sä haluut. Ja tää on kyllä yksi ihan sikakiva uudistus, vaikka se on tommonen pieni juttu. Niin se on kyllä aivan mahtava. Ja musta tuntuu, että tästä puuttuu itse asiassa yksi blokki vielä. Mä oon aika varma, että tässä piti tulla joku semmonen lecture-asia. Okei, hyvä, tässä se on. Mä en tiedä, mistä tää löytyy. Okei, tää löytyy Redstoneista, eli kaikki jotkut uudet blokit on näkään täällä. Kaikki muut oli täällä Decoration-blokeissa, ja mä en itse käynyt katsomassa täällä Redstoneissa. Mut joo, meinas unohtu tämmönen blokki kuin mikä Lecterni. Ja... Tälläkään ei ole vielä toimintoa, mutta siis sitä tulee toimimaan sillä tavalla, että tähän saa kirjan, yllätys, yllätys. Ja sitten kaikki pelaajat voi lukea sitä samaan aikaan, joka on sinänsä tosi kiva juttu, koska kirjat on ollut aina semmosia yksilöllisiä, että se pitää aina heittää kaverille, sitten sen kaverin pitää lukea se ja niin edespäin. Plus tämä on myös kiva koriste, vaikka onkin kirkko, joku pappi tulee tähän eteen ja alkaa saarnaamaan kissoille, että nyt kissat päät kiinni, että mä yritän nukkua täällä kirkossa ja te vaan miuutte täällä. Mut siis joo, kuitenkin tää tulee ole aikamoinen kirjauudistus kanssa. Ja mä oon kyllä ite enemmän koira-ihmisiä, mä en tiedä. Ois kiva, jos te tekis semmosia koira-uudistuksia myös. Koska tällä hetkellä meillä on sudet, joista tulee koiria. Mut sit taas mä en tiedä, että tuntuu, että ne on vieläkin periaatteessa vaan susia. Mä olisin siis sellaiset kunnon koirat, niitäkin voisi olla eri... rotusia, koska oikeasti koiria on isoja ja pieniä ja kaiken maailman koiria mitä onkaan. Mut joo, siitä se on tän kertaan snapshot video. Mulla on muuten myös synttärit tänään, joten onneksi olkoon mulle. Mä ite ostan itselleni synttärilahjaksi uuden tietokoneen ja sinne menee kaikki mun rahat, joten rip. Mut sitten kun se tietokone vihdoin saadaan valmistettua ja se tulee mulle tänne kotiin, niin sitten mä kyllä oon niin innoissani siitä, koska se on niin paljon parempi kuin tää mun nykyinen. Ja sitten mä kyllä alan tekemään niin paljon videoita ja niistä tulee kyllä niin mahtavia. Mut joo, ensi viikolla taas tulee luultavasti uusi snapshotti. Mulla ei ole mitään hajua, mitä silloin tulee. Ehkä ne alkaa muuttaa niitä kyläläisten treidausjuttuja, mitä niiden pitää muuttaa sitä päivitystä varten. Mut joo, kuitenkin me nähdään ensi kerralla. Silloin tän kertaa snapshot video. Jättäkää ihmeessä tykkäys, jos piditte tästä videosta. Me nähdään ensi kerralla. Moikka moi ja näkemiin!